Mutta siis tosi kiva paikka. Jos pitäisi niinku aseohimolla valita toinen paikka, missä asua Helsingin jälkeen, niin sitten ehkä kyllä se olisi Montreal. Joo. Nyt. Siellä on vähän samanlainen ilmastokin, tai onko se pikkasen lämpimämpi vai minkälainen? Se on ehkä semmoinen enemmän niin kuin mannermainen, että siellä on selkeästi vuoden ajat. Mun kokemus on, että siellä on ollut enemmän lunta kuin Helsingissä vaikka talvisin. Ja sitten kesäisin siellä on selkeästi kuumempi myös, että siellä on sitten niinku, niinku korkeampi ilman kosteus, että se on niinku silleen, siellä voi tulla sitten tosi kuuma silleen eri tavalla kuin mitä Helsingissä. Mutta se on kiva, että siellä on mun mielestä niinku selkeästi niinku kesä ja talvi. Ja Niin Helsingissä vähän vaihtelee, että ehkä viime aikoina on ollut aika hyvät talvet, että on ollut kunnolla lunta, valkoinen maa, mutta joinain vuosina on vähän synkempi talvi. Niinpä. Mutta joo. Ootko talviurheilun ystävä tai miten muuten tykkäät talvesta? Joo, kyllähän me niinku, pienenähän me käytiin pelaamassa aina lätkää. Mun mielestä siis tosi paljon me pelattiin lätkää pienenä. Okei, mä oon unohtanut. Voihan se olla, että mä tein sitä enemmänkin itse, mutta siis, tosi paljon niin kuin kävin pelaamassa vaan siellä meillä oli siellä kaukalo siellä, missä me kasvettiin siinä suht lähellä niitä kouluja, missä ala-astetta, niin siellä me käytiin pelaamassa ja se oli semmoinen, mitä mä oikeasti tykkäsin tehdä ja sitten tykkäsin lasketella. Mä oltiin lumilautailu silloin, kun mä olin 10, että sitä mä tykkäsin tehdä. Hiihtäminen oli ehkä semmoinen, että se oli enemmän semmoinen, mihin meidät pakotettiin, muistaakseni jonkun verran. Niin, et se ehkä vähän. Niin. Koulussakin pitää hiihtää. Jep. Ja mehän lähti latu siitä meidän läheltä silloin, missä me asuttiin, niin sitten se oli tavallaan helppoa. Mutta silloin niin kuin oppi sen hiihtämisen. Ja sitten niin kuin nyt huomaa, että se on tosi kivaa. Että mä melkein mieluummin, jos me mennään vaikka Lappiin kavereiden kanssa, niin mieluummin siis hiihdän kun menen lautailemaan tai laskettelemaan. Niin, ehkä laskettelusta tai lumilautailusta ei niin paljon, niin kuin se ei ole niin kuin liikuntaa, että jos haluaa polttaa kaloreita tai niin kuin saada sitä liikunnan hyvää oloa, niin sitten ehkä voi olla hauskaa muuten kyllä. Jep, niinpä. Vaikka Suomessa on ehkä vähän pienemmät määt. Niin, ehkä se just, että kun mä olin kavereiden kanssa tuolla Alpeilla Ranskassa, niin sen jälkeen varsinkin tuntui siltä, että ehkä se on kivempi hiihtää täällä kuin... Niin, ja me oltiin joskus teininä Åressa Ruotsissa myös. Niin joo. Tuntuu, että senkin jälkeen oli vähän tylsiä noin Suomen pienet määt. Tai ehkä jossain Lapissa on ihan kohtuullisen kokoisia laskettelumäkiä. Mutta... Niinpä. Ehkä yksi semmoinen niin kuin uudempi talviharrastus on nyt avantouinti. Ja se on semmoinen, mitä tänäänkin aamulla kävin tekemässä ja siitä tulee kyllä tosi hyvä olo. Ja, se on ehkä silleen, niin kuin kiva aamuisin tehdä silleen, että ei käy saunassa, että käy vaan pulahtamassa ja sitten vaan kuivaa itseänsä vaatteet päälle. Ja silleen, niin sitten, tai sitten jos on sauna, niin sitten on mun mielestä kiva käydä iltaisin ja silleen vähän niin kuin rauhoittua sitten. Ja sitten tulee tosi semmoinen raukea olo ja semmoinen levollinen olo sen jälkeen, kun on käynyt avannossa ja saunassa ja saunassa. Joo, ja niissäkin on kuulemma terveyshyötyjä erilaisia. Kyllä. Joo. Ehkä voitaisiin vielä siitä Yhdysvaltain reissusta puhua. Joo. Kuinka kauan sä olit siellä Kaliforniassa? Joo, mä oon tehnyt 2 semmoista noin kuukauden visiittiä, että ei mitään hirveän pitkiä, mutta sitten myös semmosia ihan, että ollaan käyty päivä pari niin kuin vierailemassa, mutta 2 semmoista vähän pidempää vierailua. Tai niin kuin 2 kuukauden
vierailuun. Mä olin siis siellä Bay Areassa, mä en tiedä onko sillä edes mitään suomenkielistä nimeä, mutta siinä San Franciscon alueella, että mä asuin ekan sen kuukauden vierailun mä asuin Oaklandissa, joka on siinä ihan San Franciscon vieressä. Et se on niinku, et siellä kulkee siis semmoinen niinku juna, joka et mulla oli niinku 20 minuuttia San Franciscon keskustaa sillä junalla ja näin. Et siellä mä asuin sen ekan ja tokan vierailun mä asuin Berkeleyssä, joka on sitten siinä Oaklandin ja San Franciscon vieressä myös. Et se on kaikki vähän niinku sitä samaa aluetta oikeastaan, että siinä on hyvät junayhteydet, mutta siis niinku, että kyllä mulla oli siis auto käytössä, koska sitten se paikka, missä mä olin vierailemassa, se tutkimuspaikka, niin se oli nimeltään siis Lawrence Livermore National Laboratory, ja se on sitten semmoinen joku 40 minsaa, 50 minsaa, vähän riippuu ruuhkista autolla siihen sisämaahan siitä. Ja se oli sitten tietysti aika erilainen paikka, että musta tuntuu, että vasta sen jälkeen, että Montreal oli mun mielestä, siinä oli paljon enemmän jotain semmoista eurooppalaista vibaa verrattuna sitten kun meni Kaliforniaan, niin tuntui, että se oli niinku, sit vasta niinku huomasi, että se on niinku oikeasti sitä jenkkitunnelmaa siinä enemmän. Ja siinä on Meksikokin suht lähellä, niin joo. Jonkin verran sitä latinovaikutusta ja ihmisiä, maahanmuuttajia paljon sieltä. On joo. Et sehän on niinku, se on vähän niinku sitä pohjoisempaa San Francisco, mutta kyllä sielläkin siis on, että sitten mitä enemmän etelään menee, että jos menee Los Angelesiin tai San Diegoon, niin ne on vielä lähempänä sitä rajaa, niin siellä on vielä enemmän, mutta siellä oli kyllä. Ja San Franciscossa vaikka sai niinku siis, tai että siellä sai semmosia takoja, mitä mä en ole saanut niinku missään muualla. Ja että ne oli niinku ihan käsittämättömän hyviä. Mä luulin, että mä en oikein hirveästi tykkää takoista ennen kuin mä menin semmoisiin paikkoihin syömään. Ja sielläkin oli kyllä selkeästi semmoista niinku monikulttuurista tunnelmaa muutenkin. Esimerkiksi aasialaisia on aika paljon. Joo, kyllä. Siellähän on se iso se Chinatown myös San Franciscossa ja muutenkin. Siellä on tosi paljon niinku vaikka eri ravintoloita eri puolia maailmaa niinku Aasiasta tai vaikka etiopialaisia ruokapaikkoja tai. Mitä vinkkejä sä antaisit ihmisille, jotka on muuttamassa ulkomaille tai Suomeen? Tai jos haluaa, sanotaan vaikka tehdä työtä kansainvälisessä ympäristössä, niin miten sopeutua ehkä uuteen paikkaan nopeammin? Se vähän just riippuu vaikka, että mitä tulee tekemään ja silleen, että esimerkiksi tutkimustyössä se ainoa kieli, mitä oikeastaan tarvii, on englanti. Ja meillä on siis meidän tutkimusryhmässä on vaikka nyt tosi paljon tullut ulkomailta ihmisiä töihin. Ja tänne Helsinkiin? Tai joo. Se on Espoossa siinä Otaniemessä, mutta tässä ihan vieressä. Niin, et sinänsä pärjää tosi hyvin englannin kielellä, mutta musta tuntuu, että sitten niinku, että jos haluaa tavallaan integroitua vielä enemmän siihen niinku Helsinkiin ja tutustua paikallisiin ja näin, niin sitten ehkä se voi olla ihan hyvä, että osaa pikkasen sitä niinku paikallista kieltä, jos se on joku muu kuin englanti. Ehkä se, mitä mä oon kuullut, että niinku suomalaisista sanottavan, että suomalaiset on silleen ehkä vähän ujoja ja silleen, että se pitää ehkä vähän enemmän tehdä töitä, että pääsee niinku murtautumaan niihin ystävyyspiireihin, mutta tavallaan sitten kun niihin pääsee murtautuu sisään, niin sitten kyllä saa niinku läheisiä, hyviä ystäviä. Niin ja mä haluaisin myös lisätä, että suomalaisiakin on aika monenlaisia kuitenkin. On ehdottomasti. On aika paljon semmoisiakin suomalaisia, jotka niinku tapaa uusia ihmisiä tosi helposti ja
Ehkä jotkut harrastukset on sellaisia, missä voi tavata uusia ihmisiä suht rennosti. Itsekin olen asunut vähän ulkomailla, niin tämä meetup.com, niin sielläkin on erilaisia tapahtumia, niin kuin mitä siinä kaupungissa on tarjolla. Niin. Joo, mä oon siis paljon saanut kavereita just sieltä niin kuin silloin kun mä asuin Montrealissa ja nyt siellä San Francisco-alueella, niin silloin mä oon just saanut niin kuin uusia kavereita ja ollut tosi kivoissa niin kuin jutuissa mukana sitä kautta. Et se on kyllä oikeasti aika kiva tapa tutustua uusiin ihmisiin. Joo, tuleeko siellä mieleen joku muu vinkki ennen kuin lopetetaan? Sanotaan vaikka ehkä yleisesti työelämästä, tai sanotaan, että jos on vaikka tutkija tai haluaa jonkinlaiseen tämmöiseen asiantuntijatyöhön päästä syvälle, niin mitä vinkkejä antaisit ihmisille? Niin, se on. Musta tuntuu, että mä oon niinku tosi vahvasti tämmöisessä tutkijakuplassa, että mulla ei ole sinänsä niinku, tavallaan suoraa kokemusta muunlaisesta työstä, mutta niinku, mä sanoisin, että tämän tyylisessä työssä vaikka, niin se kaikista tärkein asia on vaan se niinku raaka osaaminen ja niinku, tavallaan, että on näyttöä siitä osaamisesta ja esimerkiksi niinku englannin kielellä pärjää tosi hyvin mun mielestä tämän tyylisessä työssä myös Suomessa. Joo. Mutta en mä tiedä, onko mulla mitään sen parempia vinkkejä. Joskus olet maininnut niin kuin mentoroinnista, että sua on tosi paljon auttanut, kun sä löysit niin kuin mentorin itsellesi jossain vaiheessa. Joo, kyllä siis mun siis väitöskirjaohjaaja, jonka mä tavallaan löydettiin sieltä Montrealista, niin se on ollut tosi tärkeä mulle tavallaan sen mun tutkijauran kannalta on monessa mielessä niin kuin opettanut mulle ihan sitä käytännön työtä. Että kyllä semmoinen niin kuin seniorimpi asiantuntija on tosi tärkeää saada siihen tueksi. Ja ehkä niin kuin, tavallaan siis että jos on niin kuin tekemässä väitöskirjaa, niin se on se niin kuin tärkein asia ehdottomasti, että on hyvä ohjaaja siinä työssä. Mä en ehkä osaa sanoa, että miten se niin kuin yleistyy sitten muun tyylisiin asiantuntijatöihin, mutta ainakin tässä tutkijan työssä semmoinen, niin kuin, että on hyvät niin kuin, kokeneemmat tutkijat siinä tukena ja ohjaamassa ja auttamassa, niin se on äärimmäisen tärkeää. Joo. No ei kai tässä muuta, niin kiitos haastattelusta. Joo, kiitos.